Reikki-Kahvi Huovinen, arvoisa opettajakunta, hyvät uudet ylioppilaat ja arvoisat muut läsnäolijat. Minun nimeni on Seppo Vaittinen, olen Vessun yliopistossa vuodelta 1971 ja Vessun kokonaisuuteen liityn siten, että olen toiminut muissa 3 vuotta esikuntakin puheenjohtajana. Ensinnä vielä onnittelen lämpimästi koko klubimme puolesta uusia ylioppilaita merkittävän elämän ja koulutusvaiheen saavuttamisesta. Kun te vietätte Riamme ylioppilassa juhlia, minä olen 120-vuotias, siellä on aikaa tähän. Esso-klubi nimi on lyhennys sanoista entisen suomalaisen lyseon oppilaiden klubi. Esso-klubi toimii yhdyssiteenä Vessunen sen entisten oppilaiden välillä. Käytännössä jäsenet ovat Vessun poikakoulun aikaisia oppilaita. Vessun kevään ylioppilasjuhlissa vastaavan puheen pitää Riamun ylioppilaskoulun edustaja. Rehtori Ari Huominen esitti kutsun Esso-klubille pitää vastaisuudessa vastaavan onnittelupuheen syksyn uusille ylioppilaille. Tämä on siis ensi kerta ja aloittaneet muuten perinteekoulun historiassa. Esso-klubista lyhyesti. Esso-klubi täytti tänä syksynä 102 vuotta ja juhlimisen 100-vuotista taivalta tänä syksynä suomalaisella klubilla. Juhlavieraana oli muun muassa opetustoimen apulaispaimonjohtaja Natsima Rätsmör. Tässä oli myös Vessu ja Vessun kuoro maineikkaan musiikinopettaja Pirjo Myllykallio, johdolla kiitos siitä vielä uudestaan. Klubimme toimii siten, että tapaamme kuukausittain, eikä kesäkuukausia lukuun ottamatta suomalaisella klubilla, ja meillä on jokainen kerta joku jäsenemme tai muu kalustaja alustamassa jostain ajankohtaisesta asiasta. Meillä on niin hyvät kontaktit ja niin hyvä porukka, että me saamme kyllä aina eturivin esitellä pitäviä. Sen jälkeen keskustella ja syödä, että tämä on tietysti hyvin. Viimeksi esitellä pitänyt Vessu Seppo Lindblom kertovassa maailman koiviston Venäjän kuvasta. Nämä esitelmät on nähtävissä YouTubessa, jos vaikka vanhempia kiinnostaa tämä asia. Ja tosiaan Esso-klubin toimintaan voi tulla mieluusti tutustumaan ottamalla minun yhteyttä. Ja kuvaajana me on toiminut erinomaisen hyvin viime kuukaudesta tai vuodesta Vessun lukiolainen Daniel Nikkas. Rehtori Ari Huominen ilmoitti puheen salituksen pituudeksi 5-7 minuuttia. Lyhytaikaa siis sali. Kerron teille uusille ylioppilaille meidän vanhojen poikarossa Vessun elämän arvoista mutusteltavaksi etsiessänne omia elämänarvojanne. Kertaan pari muuta mielestäni hyvää, kertaan myös pari muuta mielestäni hyvää ohjetta ja lopuksi kerron pari mieleen jäänyttä tapahtumaa kouluajalta, jos aikaa on. Arvomaailmasta. Jäsenemme Juuso Salokoski, vuoden Vessu muutaman vuoden takaa, on tiivistänyt toimittamassaan teoksessa vuodet 2016 opin portaat Vessu 125 vuotta poikavessojen ajan arvomaailma seuraavasti. Poikakoulun henkinen perinpohja. Kuvia kumartamaton radikalismi. Syvä juttunut oikeudenkunto. Kilpailuhenkisyys ja tietynlainen tämäpäisyys. Noista arvoista, jotka toki sopivat toki myös tytöille, nykytiedolle käännettynä kuvia kumartamaton radikalismi tarkoittaa valmiutta ottaa avoin mieli vastaan uusia asioita ja ajatuksia ilman ennakkoasenteita ja riippumatta asioiden esittäjien henkilöstä tai taustakunnasta. Eli kyse on itsenäisyydestä omista ratkaisuissaan. Syvä juttunut oikeudenkunto tarkoittaa sitä, että ottaa henkilökohtaiseksi ohjenuorakseen itse asian, ja vain itse asia on jolla, ja vain asian jolla esimerkiksi siitä, mikä on esimerkiksi oman edun mukaista kulloisessakin tilanteessa. Kilpailuhenkisyys taas tarkoittaa ainakin niissä ajatulla henkisellä puolella valmiutta itsenäisesti poistaa rahkeitaan ympäristön kanssa. Terminä tietynlainen rämäpäisyys on menettänyt merkitystä nykyyhteiskunnassa. Periaatteessa on toki paikallaan ajan rämäpäisesti asiassa siihen sopivassa seurassa tai yhteisössä. Sitten muita näitä meidän omaksumia elämänohjeita. No ensimmäinen on se Mauno Koiviston minusta kaikkein merkittävin lause, joka kuuluu näin.
tärkeintä ei ole päämäärä, vaan liike. Että kun elämässä on liikkeellä, nuorena on liikkeellä, niin päämäärä tulee sen liikkeen myötä. Ja se tarkoittaa käytännössä uusia valintoja opiskelusuhteessa, kun näitä lähteessä toimii. Ja sitten koulukaverimme Peter Fagernes, joka on monella sektorilla yhteiskunnassa toimii, niin hän määritti eräässä julkaisussaan, ja sitten kun hän oli täällä puhumassakin minun kanssa niin pari vuotta sitten, niin tämmöisen kolmen C:llä alkavan sanan yhdistelmä. Ja ne ovat tahto, taito ja tuuri. Tahtoa pitää olla, sillä ei muuten elämässä pärjää. Taidon saa opiskella. Eikä kyllä kaikkea ei voi ennakoida, ei tiedä tuurista mitä minunkin käy. Lisään edellisiin yleisiin vain termin mainiten porukoihin osallistuminen ja kansalaisyhteiskunnan tukeminen. Esimerkiksi minä itse saan henkisen Annin esimerkiksi tapaamistamme aika lailla. Ja esimerkiksi suomalainen kansalaisyhteiskunta on kouluttanut minut, ja mun lähtökohta on kuitenkin se, että parhaillaan oli kaksi orpoa, jotka jotenkin sitten selvisi ja sen jälkeen jatkaneet elämään. Ja vielä sitten näitä muisteluita, joita saatatte sitten kertoa jossain tuossa porukassa. Mä kerron, minkälaista oli 60-luvulla, kun piti rehtorin määräyksestä leikata. Reissussa tapahtunut, että 1960-luvulla radikalismi valtasi Euroopan nuorison, alkoi poliisin ja liikehintä, ja yleisökin syntyi oma itsenäinen nuorisokulttuuri. Reissussa ja muutoinkin ajanmuutos syntyi myös ulkoisesti. Tukat saivat kasvaa pitkiksi. Silloinen rehtori Lauri Nuukari oli entinen upseeri ja tiukkalin ja kurinpitäjä. Kerran pelätty Lauri Nuukari yhdistyi pihalle. Liian pitkistä tukista oli sitä ennen jo varoittu. Firmapiiri sähköistyi hetkessä. Kaikki sähköistyi. Siis kaikki seisoi pelätön sijoilla. Kaikki katso silmänurkista, että tuleeko se Nuukari mun kohdalle. Ja hän kiersi siellä. Kaikki kunit ja setit. Seuraavana aamuna yhdelläkään ei ollut pitkä tukka, kun tuli koulu. Oli se, ja me ei oltu ihan niitä kilseitä kuntia. Ja lopuksi sitten vielä kerron tällaisen vähän niin kuin hupikertomuksen. Siihen aikaan oli hyvin tavanomaista, varsinkin tämä meidän opettajamme Margareta Becker, joka oli neiti ihminen, niin hän sitten höpätteli milloin mitäkin asioita sitten meille pojille. Sitten hän oli eräällä syyshiihtolomalla ollut sitten Kanarian saarella. Ja hän sitten tuli sieltä pois ja hyvin elävästi kertoi hänelle naisystävänsä kanssa, että voi pojat, että kyllä minulla tuli niin ikävästi, että kun siellä hotellissa oli myös semmoinen naispari englantilaisia, ja ne yrittivät puhua sitten minulle että, tai meille ja selittää asioita. Minä en oikein ymmärtänyt, mutta sitten ne kysyivät kerran siinä pihalla, että when I leave for Finland. Ja minä onneton menin vastaamaan, että yesterday. Sempi tulee se. Lopuksi toivotan uusille ylioppilaille oikein riemuisaa lakituspäivän jatkoa intomieltä niin päin maailmaa ja mitä oppiaineet opiskelemaan sitten suuntaan.